Vuoden viimeinen olut postilehti. Ai ai ai, kun nätti kansi. Mitäs tää nyt pitää taas sisällään? Käydään läpi. No siinä on sisällysluettelo tietenkin. Päätoimittajan ihanan Anikon palsta on. Siellä on sarjakuvaa. Vuoden parhaat olutkokemukset toimitukselta. Olut slämääri on siellä. Esitellään näitä henkilöitä. Sitten on Seppo Marskin satokaudet ja olut kolumni. Ja tietenkin Christopher Tuominen Kanadasta, meidän Kanadan edustajamme. Sitten käydään Englannissa vähän panimokierroksella tutustumassa. Jouni Koskinen on kirjoittanut aika hienon jutun, todella ja pitkän jutun. Tätä sisältöä muuten täällä riittää. Eikö Englantiin vaan kaikki katsomaan, mitä siellä on. Ja totta kai Ruotsissakin on käyty. Göteborg on Ruotsin olutpääkaupunki. Mitä Ruotsissa tapahtuu? Minkälaisia mestoja siellä on? Erittäin kiinnostavaa. Ja Craft Beer Nomadsithan ne aina kirjoittelee näitä. Ja tietenkin on QR-koodi ja nyt on tässä lehdessä aika paljon lisäsisältöjä, huippuvinkkejä ja muita tämmöisiä. Ei kun vaan kännykkää tohon noin, niin näette, mitä se sisältää, nämä lisäsisällöt. Ja Ranskassakin on käyty. Tämähän tuntuu niin kuin matkailulehdeltä, mutta tämä matkailu kiinnostaa niin paljon porukkaa. Ja mitä muualla maailmassa? Sitä riittää matkailuhommaa. Humalan salat on kiinnostunut meille maailmassa. Tämä humala on tietenkin olutta humalasta tehdään, mutta sehän kyllä taipuu aika moneenkin. Ja mikä on kotimaisenkin humalan tilanne nyt? Erittäin kiinnostavaa tietoutta on tästä meidän hienosta humalasta. Takatalo Tompuri, kovan luokan panimo, voittaja kisoissa. Ja todella paljon on sisältöä taas QR-koodin takana verkossa. Kaikki eivät mahdu tähän näin. Kuinka olut esiintyy populaarimusiikin sanoituksesta? Mitä biisejä? Missä biisissä olut on? Aika hieno. On muuten aika paljon niitä biisejä. Ja täällähän sitten on taas QR-koodit, mistä voit kuunnella ne biisit näin. Että kuinka olut ja biisit, musiikki yleensä. Sitten mennään Englantiin ruokamatkalle. Nämä on kyllä niin hienoja nämä kuvat, että tässä on niin liho jo katsellessa näitä. Täällä on reseptit näihin kaikkiin ruokiin, mitä Anikohan näitä keräilee ja testailee ja kaikkea muuta. Reseptit, ruokareseptiä ja onko, ai. Olutta ja makean ja suolaisen kerää on tässä. Mitenkä paritetaan suolaista ja makeaa ja tämmöiset yksinkertaiset ohjeet, että kuinka sä saat oluesta ja näistä karkeista ja sipsistä enemmän irti. Juuri näin. No sitten on olutseuraaja, olutliiton palstat ja QR-koodia taas siellä pukkaa. Ja on näiden liittojen omat palstat. Tietenkin olutposti on mukana myös tässä edistämässä suomalaista alkoholipolitiikkaa tarjoamalla heille omat palstansa tästä. Ja Niemisen Hannu, anteeksi Nikulaisen Hannu, niin arvostelee taas oluita erittäin ajankohtaisia näin. Ja eikä näytetä, mistä on saanut parhaimmat pisteet. Tusattaa pakas, mutta tuossa on QR-koodi. Meiltä on uudet merchandise-kamat, eli merkkarit tullut. Beer Freaks Finlandit, näin. Ja sitten Arde arvostelee oluita, näin. Eikä näytetä, kuka siinä nyt on ollut paras ja voittaja. Se selviää lehdestä, kyllä. Kotiolutpostissa on tietenkin taas kaiken näköistä olemassa kirja-arvostelua ja mitä trendeistä. Ukkolan Erkki on niin sisällä tätä kotiolut juttua kuin olla ja voi. Ja sitten on Mallaskosken Barley Wine reseptit kotioluen tekijälle ja mitä yleensä Barley Wine on. Ja siideriposti, siiderikulttuuria, niin lähdetään täällä on kanadalainen
Miten toi lausutaan? Claude Joly Greau on tehnyt vuosikymmenen ajan lajikokeilla jo omenatarhallaan. Alan päällikkö ilmeisesti on tässä näin, kertoo, mitenkä siiderin kanssa sitten laitetaan menemään. Meillä on myös siiderireseptiä olemassa täällä omena siiderijuoma 4:lle. On muuten varmaan aika maukkaan näköinen. Sitten tisleitähän me käsitellään kanssa. Miten kotimaisilla pientislaumilla menee? Eetu Niemi tekee sellaista tutkimusta näissä. Se on tehnyt pienpanimoiden taloudesta ja kaikista muista, että alta pois en ole ikinä nähnyt, eikä kukaan ole nähnyt varmaan näin hienoja artikkeleita ja paneutumista tämmöisen niin kuin talouspuolelle. Kiinnostaa kyllä muitakin kuin pelkästään tislaajia ja alan porukkaa. Talous kiinnostaa näinä päivinä varsinkin aika monta. Ja täällä on myös QR-koodi olemassa sitten lisäsisältöihin. Kyllä. Ja Juniper on virolaisen ginin jalokivi. Katriina Boyer kirjoittaa virolaisesta ginistä. Ja sitten on tämmöinen Ryynäsen Askon pöytäpeli tislaamisen taikuudesta. Eli tässäkin kulttuurissa on omia peli ja näin. Sitten mennään kyllä niin pohjoisen Aurora Spirit, eli Norjassa tuolla on niin ehkä pohjoisin tislaamu maailmassa, mä luulen kyllä näin, niin sieltä on juttua. Sitten tekin perinteinen sanaristikko ja horoskooppi, joka oikeasti on maailman ainoa, joka pitää paikkansa. Se on enemmän kuin horoskooppi. Lehtiä on muuten jo tämän verran kasassa jo näitä uusia, sinä aikana uuden olutpostilehtiä, joten siitä vaan katselemaan tilaamaan. Ja tietenkin meidän rakkaat kumppanit, jotka mahdollistaa rikkaan juomakulttuurin ylläpitämisen ja meidän pienet palkatkin. Näin. Tämmöinen on olutposti. Top 10 tietenkin jatkuu koko ajan. Niin, hyvää joulun odotusta kaikille ja hyvää uutta vuotta. Ja kiitokset kaikille teille tilaajille, asiakkaille ja kumppaneille tästä vuodesta. Yhdessä me olemme enemmän ja pystymme tekemään rikkaan huoma- ja ruokakulttuurin.